Tuntuuko sullakin välillä siltä, että vaikka kuinka yrität, niin et saa osoitettua sinne sun työhakemuksessa, että minkä takia haluat just siihen yritykseen töihin? No ei hätää. Tällä videolla mä kerron muutaman vinkin, että miten osoittaa se motivaatio työnhaussa. Eka vinkki on se, että kerro mitä kaikkea haluat oppia siinä työssä. Se kertoo siitä, että sulla pysyy motivaatio yllä myös sen alkuinnostuksen jälkeen. Ja lisäksi pyri osoittamaan, että oot kiinnostunut niistä asioista ja siitä alasta jo ennen kuin haet sinne töihin. Et jos esimerkiksi vaikka hakisit vaateliikkeeseen töihin, siitä sun hakemuksesta olisi hyvä välittyä, että oot kiinnostunut muodista ja vaatteista. Pyri osoittamaan, että oot kiinnostunut työskentelemään just siinä yrityksessä. Kukaan ei oleta, että tiedät ihan joka jutun, mutta jotain juttuja voisi selvitellä jo vähän etukäteen. Et yksi vinkki on vaikka, että katsoo sen yrityksen arvoja ja etsii, jos joku arvo sopisi sieltä sun arvomaailmaa tosi hyvin. Se kertoo siitä, että tää tyyppi olisi sopiva työskentelemään meidän yrityksessä. Viimeinen vinkki on se, että laita siihen sun hakemuksesi jotain luovaa. Laita siihen jotain, mikä jää mieleen. Ei muuta kuin tsemppiä työnhakuun.